Eli jo kiitos teille hienoista sanoista ja koitan sitä vielä jatkaa hieman täällä. Ja erittäin hienoa nähdä, että ihmisen kiinnostaa Raamattu ja Jeesus ja Jumalan valtakunta tänään. Mä voin taustottaa tätä sen verran, että olen itse ollut erittäin vahvassa uskossa joskus ja hylännyt sen uskon, koska en saanut siitä mitään ja se johtui siitä enemmän, että ajattelin uskoa enemmän sellaisena jotenkin henkilökohtaisena asiana ja vaan henkilökohtaisena suhteena johonkin Jumalaan. Ja sitten kun luin Raamattua, niin se viesti, mikä sieltä tuli, oli äärimmäisen kovaa. Tai se Jumala, mikä mä luin sieltä, oli äärimmäisen despoottinen. Ja mä en löytänyt siitä mitään muuta kuin sellaista syyllisyyden tuntoa ynnä muuta. Ja sitten mä pääsin siitä eteenpäin. Mutta mä oon nyt viime aikoina palannut lukemaan Raamattua ja huomannut, että se on itse asiassa erittäin edistyksellinen teos. Ja varsinkin Vanha testamentti, ja sieltä löytyy paljon radikaalimpia yhteiskunnallisia vaatimuksia kuin esimerkiksi poliittisilta puolueilta tämän päivän Euroopassa. Ja on erittäin mielenkiintoista esimerkiksi se, että latinassa tai kreikassa tai hebrean kielessä ei ole erillisesti tai erotettu toisistaan käsitteellisesti sanoja korosta ja koron kiskonnasta, vaan tämä suhtautuminen korkoon Vanhassa testamentissa on erittäin negatiivinen ja se kielletään siinä. Myös islamilaisessa kulttuurissa kielletään koronotto ja korolla eläminen. Ja mun mielestä tämä Vanhan testamentin suhtautuminen korkoon on tänään mitä ajankohtaisin ja siksipä olenkin valinnut tähän lempiraamatun kohdakseni otteen 3. Mooseksen kirjasta, joka kuuluu näin. Pyhittäkää 50. vuosi ja julistakaa maanne kaikille asukkaille yleinen omistusoikeuksien palautus. Se vuosi on riemuvuosi. Silloin jokainen maansa menettänyt saa sen jälleen haltuunsa. Ja jokainen orjaksi myyty saa palata sukunsa luo. Ja tämä yhdistyy sillä tavalla tuohon Kain puheeseen, että kun Jeesus aloitti uransa profeettana ja alkoi julistaa edistyksellisiä yhteiskunnallisia reformeja ja niiden tarpeita ja osoittaa epäkohtia, niin hän meni Jerusalemin temppeliin ja luki Raamatusta kohde, jossa hän viittaa nimenomaan tähän riemuvuosiperinteeseen lukemalla: Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, julistamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja julistamaan Herran riemuvuotta. Eli Jeesus myös jakoi tämän idean jubileesta eli riemuvuodesta, eli siitä, että joka 50. vuosi velat armahdetaan, orjat vapautetaan ja viljelijät saa käyttöoikeutensa takaisin näihin peltoihin ja maihin. Ja mitä tässä on vallankumouksellista tämän jubileen takana on se, että velka on keksitty noin 5000 vuotta sitten. Ja velan keksimisestä lähtien ihmiset on tajunnut, että se johtaa kauheisiin yhteiskunnallisiin katastrofeihin, jos velkojat pääsee yhteiskunnassa niskan päälle ja ne pääsee kurittamaan niitä, jotka ovat velkaa. Ja silloin kun velka keksittiin ja piti ottaa vielä monta tuhatta vuotta, että Karl Marx kirjoitti pääomansa ja kertoi, että kuinka kapitalistinen tuotanto toimii ja miten luokkayhteiskunta syntyy, niin jo nämä Mesopotamiassa eläneet ihmiset ymmärsi sen, että jos annetaan taloudellinen valta mennä eteenpäin ja rikkauksien kasaantua, niin se johtaa yhteiskunnallisiin katastrofeihin. Ja he eivät ymmärtäneet eikä keksineet, että miten me luodaan yhteiskunta, jossa ei olisi ristiriitoja tai hierarkioita, niin he keksivät hyvin yksinkertaisen ratkaisun, joka oli tämä riemuvuosi. Eli yksinkertaisesti joka 50. vuosi nollataan velat. Ja se on erittäin ajankohtainen vaatimus, miettien vaikka näitä marjanpoimijoita, mutta miettien myös Eurooppaa ja koko maailmaa. Mä voin kertoa
semmoisen hauskan tarinan siitä, että kuinka sairas järjestelmä korko ja koron kerääminen on. Miten korko ja sen imeminen johtaa nimenomaan ekologiseen katastrofiin, mutta myös sosiaalisesti kestämättömiin ratkaisuihin. Jos neitsyt Maria olisi Jeesuksen synnyinvuotena vienyt yhden shillingin pankkiin, ja siitä olisi alettu maksamaan 6% korkoa, ja tämä 6% on hatusta vedetty, mutta esimerkiksi Espanja ja Italian valtio on maksanut 6% korkoa 10 vuoden lainoista viime vuosien aikana, niin 1800-luvun loppuun mennessä tämä yksi shillingi olisi siellä pankkitilillä kasvanut niin paljon korkoa, että jos se raha olisi muutettu kullaksi, niin siitä olisi tullut niin iso kultapallo, että se olisi ollut 150 miljoonan maapallon kokoinen. Eli se olisi ollut kultapallo, jonka halkasia on yhtä suuri kuin Saturnuksen kiertorata auringon ympäri. Eli jos me annetaan korolle ja rahan eläjille tai niin kuin koroilla eliöiden valtayhteiskunnassa, niin se johtaa ainoastaan sellaisten velkojen määrän kasvamiseen, joita ei yksinkertaisesti voida maksaa takaisin. Ja yleisesti sekä Jeesus, mutta myöhemmin myös esimerkiksi Martin Luther, Calvin ja täällä on paljon ihmisiä, jotka tuntee tuota kirkkohistoriaa paremmin, niin on jaettu käsitys, että lainan antaminen ja siitä koron ottaminen sellaisilta ihmisiltä, jotka joutuu vain suurempiin ongelmiin näiden korkojen takia, rikkoo 8. käskyä siitä, että ei saa varastaa. Eli korko on järjestelmä, jolla varastetaan yhteiskunnallista omistusta. Ja se, että minkälaisessa järjestelmässä me tällä hetkellä eletään, on nimenomaan tällainen maailma, missä koroilla eliöt kasvattaa vaan omaisuuttaan, ja se johtaa kahteen asiaan. Se johtaa siihen, että suurin osa yhteiskunnassa olijoista on velkaorgia ja on erittäin pieni eliitti, jolle kasaantuu kaikki varallisuus, mutta myös sen varallisuuden mukana heille kasautuu yhteiskunnallinen päätösvalta siitä, että miten työnjako järjestetään, minkä periaatteiden mukaan verotetaan, minkä periaatteiden mukaan tulot jaetaan, miten vastataan kestävyysvajeeseen ynnä muuta. Ja nyt jos katsotaan sitä kehitystä, että mikä esimerkiksi Euroopassa on viimeisen 3 vuoden aikana tapahtunut, niin poliittinen konsensus on mennyt erittäin jyrkästi oikealle. Paitsi taloudellisessa mielessä arvot on muuttuneet, menet oikealle, mutta myös niin kuin arvokysymyksissä niin poliittinen konsensus on mennyt äärimmäisen oikealle. Ja mä oon nyt miettinyt viime aikoina tosi vakavasti sellaista kysymystä, että eletäänkö me enää edes kapitalismissa, vaikka olen vasemmistolainen ja tehnyt kapitalismikritiikkiä, niin että kapitalismi on yhteiskunnan muoto, jossa pyritään alistamaan kaikki ihmisten toiminta voiton tavoittelulle. Ja sen ideana on, että tulee mahdollisimman paljon talouskasvua ja pääoma laajentaa itseään. Mutta itse asiassa tällä hetkellä me ollaan yhteiskunnassa, jossa niin kuin pääomat vaan kasaantuu ja sitä niin kuin joudutaan pumppaamaan pankkisektorille koko ajan enempi. Ja itse asiassa valtiot, yritykset, kotitaloudet ja kuluttajat on kaikki tämän velkajärjestelmän, pankkijärjestelmän orgia. Ja on vaikea enää nähdä, että miten tämä yhteiskunta niin kuin kasvaisi tästä tai edistyisi mitenkään. Tässä jotain lukemia siitä, että minkälainen on meidän hieno maailma tällä hetkellä, demokraattinen maailma. Maailmassa on arviolta noin varallisuutta noin 200 000 miljardia. Siitä 150 firmaa kontrolloi tästä 200 miljardista 40%, melkein puolta, 150 firmaa. 60% kaikesta maailman varallisuudesta on yhdysvaltalaisten tai eurooppalaisten käsissä. Eli varallisuus ei jakaudu kapitalismista ja vapaasta markkinataloudesta huolimatta edes mannerten välillä kovin tasaisesti. Kaikista hirveintä tässä on se, että
maailmaa johtaa pankit, ja tarkoitan sanoen 13 suurta pankkia hallitsee suurinta osaa kaikesta maailman varallisuudesta ja käytännössä päättää valtioiden ja yrityksen rahoituksesta. Ja näiden 13 pankin johtokunnissa istuu 161 ihmistä. Näistä 161 ihmisestä 84% on miehiä, 88% valkoisia. Kaikki on käyneet yliopiston samassa 10 eri yliopistossa. Eli puhutaan erittäin pienestä eliitistä. Lisäksi nämä tyypit on kaikki työskennelleet maailman valuuttarahastossa, Maailmanpankissa, Yhdysvaltain hallinnossa tai Yhdysvaltain keskuspankissa. Eli se tie huipulle on niinku periaatteessa erittäin helppo, jos lasketaan siitä, että mitä kautta pääsee hallitsemaan maailman varallisuuksia, niin ei tarvitse täyttää kuin noin lähtöoletukset. Mutta siitä, että vaikka puhutaan tasa-arvosta ja siitä, että yhteiskunnassa niin kuin pehmeät arvot vallitsee ja naisten ja miesten tasa-arvo toteutuu koko ajan paremmin ja ei ole rasismia ja muuta, niin jos katsotaan puhtaasti sitä, vaikka ketkä päättää varallisuudesta, niin se on erittäin harvan porukan käsissä. Samaan aikaan 50% maailman väestöstä omistaa yhteensä 2% kaikesta maailman varallisuudesta. Yhteensä 2,5 miljardia ihmistä elää alle $2 päivässä. Joka päivä 35 000 ihmistä kuolee nälkään, ja näistä suurin osa on lapsia. Eli me olemme edelleen maailmassa, jota nämä Mesopotamiassa rahajärjestelmiä ja velkaa keksineet tyypit pyrki välttämään. Eli me olemme maailmassa, joka on täynnä velkaorjia, jota hallitsee oligarkkia. Ja vaikka Suomessa niin kuin on totuttu naureskelemaan sille, että Venäjällä on oligarkkeja, niin tosiasiassa tämä pätee koko maailmaan. Venäjä on ehkä semmoinen mikrokosmos siitä, mitä on tapahtunut, tai minihistoria, mitä täällä kokonaisuudessa on tapahtunut. Mihin tämä kaikki liittyy on se, että on erittäin surullista, että tästä velka-armahduksen ja jubileen perinteestä luovuttiin nimenomaan Rooman imperiumissa. Ja nimenomaan läntinen raamatun luenta unohti nämä käsitykset, taloudellis-moraaliset käsitykset, mitä vanhassa testamentissa opetettiin, minkä Jeesus jakoi. Ja raamatusta on tullut, uskosta on tullut enemmän henkilökohtaista, ja se kirkko on pyrkinyt sanoutuu irti politiikasta, ja se on sellaista henkilökohtaista. Enemmän niin kuin korostetaan 10 käskyä kuin tämmöistä yhteiskunnallista laajaa käsitystä siitä, että miten tulo- ja työnjako pitäisi järjestää. Ja on jotenkin erittäin surullista, että vaikka me luullaan elävämme edistyksellisessä demokraattisessa yhteiskunnassa, niin jos katsoo julkista keskustelua, niin ei täällä ei kovinkaan avoimesti kyseenalaisteta tätä suuntaa, vaan kaikki myökyttelee ja annetaan tämän veneen mennä kohti konkurssia koko aikana. Ja jotenkin oli tyrmistyttävää, kun aloin lukemaan Raamattua, että Raamatussa todellakin vanhat profeetat on paljon edistyksellisempiä ajattelijoita kuin suurin osa poliitikoista näinä päivinä. Ja on erittäin iloinen, että täällä on näin paljon ihmisiä, ja toivon aktiivista keskustelua velasta ja korosta. Tässähän piti puhua myös rakkaudesta. Toivotaan, että sekin tulee videoihin pian.